sieltä tulee Christoph Tendil ja hänellä on oma kamppailu-urheilusali, jolla hän itsensä elättää nyrkkeilyn ohella. Ja nyt lävähtää Amin Asikainen. Kansa seisoo, kansa hurraa. Pääottelussa on tunnelmansa. Ja onkohan tää enteellistä musiikkia? Hells Bells. Bändinä AC/DC ja valot välkkyvät. Savua on oviaukossa ja sieltä tulee Suomi ja Kirkkonummi. Amin Idi Asikainen uransa tärkeimpään otteluun. Euroopan Boxing Unionin titteli, Euroopan unionin mestaruusottelu 10 erää. Ja tässä kuvassa Amin Asikaisen elämänkumppani ja varmasti myös hänellä pyörii miljoonat peroset vatsassa. Hänelle se kova paikka on. Vielä paljon kovempi kuin Aminilla. Omaiset kokee ottelujännityksen moninkertaisena nyrkkeilijän verrattuna. Näin läheiset kaikki. Myös taustavoimat ja valmentajat, tukijat. Tämä on sitä tunnelmaa, mitä kisahalliin on useita vuosia haettu ja nyt sitä jälleen kerran saadaan nauttia ja aistia. Ja varmasti on Amin Asikaisella hieno tunne ja tuota keskittynyttä ilmettä. Sieltä tulee keskittynyt mies kehään. Asikainen ei näe eikä kuule mitään. Hän on keskittynyt täydellisesti tähän otteluun. Hänellä on poikkeuksellinen kyky pystyä keskittymään täydellisesti sen otteluun. Nicky Van, pitkän linjan englantilaistuomari. Ei ole kauhean mukava olla vierastyöläinen tänä iltana, ei kovinkaan paljon kannustusta tuu, mutta tietysti Tendil on kokenut mies uralla, mutta aika lailla pääsääntöisesti hän on Ranskassa otellut, kertaalleen Englannissa ja kertaalleen Saksassa Sebastian Sylvesteriä eli hallitsevaa Euroopan mestaria vastaan. Hän kävi ottelemassa Saksassa, silloin hävisi pisteellä 12 erän jälkeen. Ja nyt kuvassa himoittu vyö ja Suomen ammattinyrkkeilyliiton sihteeri Pertti Aukusti. Kyllä, ja hän on Euroopan ammattinyrkkeilyliiton eli Euroopan nyrkkeilyliiton johtokunnassa ja listakomitean puheenjohtaja. Varsin arvostettu urheilujohtaja Suomessa, tai Euroopassa. Suomessa ei kovin paljon tunnettu nyrkkeilyn ulkopuolella. Ja Euroopan unionin tittelin lisäksi tässä ottelussa voittajalle panoksena sija EPU-listalla ja nyt Ripa seisomaan. No totta kai. Me ollaan kunnian miehiä. Näin Nicky Vannin kunniaksi oli kehätuomarin kunniaksi Englannin kansallislaulu.
Ja Suomen kansallishyllin esittää Eino Grön. Oi Manner Suomi synnymaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Niin karski jätkä, niin mä alkaisin itkemään. Se on liikuttava tilanne tällainen näin. Kyllä hieno tunne, mutta siitä mä olin yllättynyt, että sä et laulanut. Joo, mä luulen, että mä en pyydetty enää näihin hommisiin. All right. Joskus sitä on sanottu, että tulee musikaalinen, kun isä on torvi ja äiti on harppu, mutta nyt lähdetään seuraamaan tämän illan spektaakkelia. Euroopan Boxing Unionin keskisarjan Euroopan unionin mestaruusottelu. Ja Eino Grönistä vielä, hän on vannoutunut kamppailu-urheilumies. Itse on harrastanut painia kilpailumielessä aika korkealla tasolla ja seuraa nyrkkeilyä. Ami Nasikainen on kotoisin Kirkkonummelta ja iältään 30-vuotias. Hän on uralla voittanut kaikki 16 ottelua ja niistä 12 ennen täyttä aikaa. Ami Nasikainen comes from Kirkkonummi and is 30 years old. He is undefeated after 16 contests, having won 12 fights inside the distance. Eilisillan punnitustilaisuudessa Tennille painoi 72,5 kiloa ja Asikainen 72,3. At the weigh-in last night, Tennille was 72.5 and Asikainen 72.3 kilograms. Tämän ottelun tuomariston on nimittänyt Euroopan nyrkkeilyliitto EBU valvojanaan Pertti Augustin Suomesta. The officials of this contest have been appointed by European Boxing Union EBU supervisor Pertti Augustin from Finland. Arvostelutuomareina toimivat Jan Kristensen Tanskasta ja Nikolai Sigov Venäjältä. The judges are Jan Kristensen from Denmark and Nikolai Sigov from Russia. Kehätuomarina, joka myöskin arvostelee ottelun, toimii Mickey Vann Englannista. The man in charge as scoring referee, we have Mickey Vann from England, who now gives his final orders to the boxers. Ja näin muodollisuudet alkaa lähestymään loppuaan ja päästään tosi toimiin. Listen to what I told you to get on board. All right, I want no naughties with the head. Shake hands, buddy corners. Good luck. Mickey Vanhan on pitkän linjan tuomari. Hän aloitti nyrkkeilytuomarina jo vuonna 1982. Hän on otellut suurissa otteluissa, on ollut kehätuomarina ja arvostelutuomarina. Ja nyt vielä meidän pitää palata tähän EU-tittelin. Tähän on varsin... Okei, mä voinkin kysyä Jani sinulta, että koska otettiin ja missä ensimmäinen Euroopan unionin mestaruusottelu ammattinyrkkeilyssä? Se on joku olisiko 7 vuotta vanha titteli, mutta en muista, mutta ruotsalainen yksi kaveri sarjassa 61,2 oli aika lailla ensimmäisiä hallitsijoita. Ensimmäinen ottelu ensimmäisen kerran Euroopan unionin mestaruudesta nyrkkeiltiin vuonna 2002 ja Espanjassa. Ja samassa illassa oli 2 Euroopan unionin mestaruusottelua. Eli varsin nuori. Vähän aikaa, joo, kyllä. Nuori. Mutta nyt toivotetaan kaikki tervetulleeksi jälleen kerran tänne Töölön kisahalliin seuraamaan Nuoratun neliön todellisia tapahtumia. Euroopan Boxing Union on liitto, painoraja
keskisarja on 72,575 ja Ami Nasikainen, Suomi ja Kirkkonummi. Idi on hänen lempinimensä, ottelee valkoisissa housuissa ja hänellä vastassa ranskalainen Christophe Tendil. Ja kysymyksessä on siis titteliottelu, 10 eräiseksi kamppailu on suunniteltu ja tästä vaaleahiuksisesta Tendilistä kerrotaan se, että hän on Hasikaista 7 vuotta vanhempi. Hänellä ikää 37 vuotta. On kolminkertainen potkunyrkkeilyn maailmanmestari, 2 kertaa voittanut potkunyrkkeilyssä Euroopan mestaruuden ja sen jälkeen siirtynyt sitten totaalisesti ammattinyrkkeilyn puolelle. Ja on otellut muun muassa tämän sarjan Euroopan mestaria Sebastian Sylvesteriä vastaan viime vuoden puolella ja silloin tuli tappio 12 erän jälkeen pisteellä, joten nyt hyvä koetinkivi, hyvä näytön paikka Ami Nasikaiselle. Mikäli voitto tästä, sijoitus vähintään Euroopan listalla 6. upea titteli itselleen, jota on mukava puolustaa ja ennen kaikkea antaa uskoa siihen projektiin, mikä Aminilla on käynnissä ja katso Risto tuota päättäväisyyttä, millä Kirkkonummen mies on liikkeellä. Kyllä, hän on aloittanut erittäin hienosti ja vielä näistä heidän mitoistaan, niin Tendilillä on 2 sentin pituusetu Asikaisen nähden, mutta Asikaisella on taas etuna nuoruus, voiton nälkä, täydellinen keskittyminen tähän otteluun. Ja tämä on aloitettu niin kuin yleensä titteliottelut, aletaan vähän tutkimaan vastustajan liikkeitä, tarkkaillaan. Asikainen johtaa ottelua, hän on lyönyt muutaman osuman sen verran, että Tendilin nenä on alkanut punottamaan vähän, no ei oikeastaan. Mutta tää on just ja näin. Tendil näkyy, Tendil on vanha kehäketju, hän on ollut paljon monessa kehässä mukana. Ja tämän ottelun arvostus nähdään siinä, että tämä ottelu lähtee satelliitin välityksellä myös muihin maihin ja ennen kaikkea ranskalainen TV-kanava on ollut innoissaan tästä, eli Tendilillä tällä ottelulla on suuri painoarvo. Tämä Tendil on kohdannut kovia nimiä Euroopan ja voidaan nyt sanoa maailmankin huipulta, muun muassa Howard Eastman, Euroopan mestari Sebastian Sylvester ja Hashim Seri. Nämä 3 ovat aivan huippuluokkaa, eli hyvä koetinkivi Asikaiselle. Kyllä, tämä oli tunnustelua tämä erä, mutta näkee kaikesta, että Ami Nasikaisen keskittyminen on täydellistä. Hän ottelu erä päättyy, niin hän hyvin rauhallisesti päättäväisesti. Et nyt on tunnustelut tehty, niin mä uskon, että seuraavassa erässä niin tulee vauhtia lisää. Eilen illalla keskustelin Christophe Tendilin valmentajan kanssa miehen valmistautumisesta tähän otteluun ja hän totesi, että Tendil on huippu-urheilija, joka treenaa 2 kertaa päivässä. Hän omistaa oman kamppailu-urheilusalin, jossa jonkin verran valmentaa silloin, kun ei valmistaudu otteluun. Ja ennen tätä kamppailua niin sanottuja harjoituseriä, eli sparrieriä miehellä alla 180 ja Ranskan mestari hän on ollut useaan otteeseen ja nyt hänellä oli avustavassa erilaisia erityylisiä ottelijoita nimenomaan. Mutta Tendilin valmentaja myös myönsi, että Ami Nasikaisella on upea amatööriura ja sanoi, että suomalainen on hyvä ja missään nimessä Tendil ei lähde ylimielisenä liikkeelle ja siihen ei ole syytä. Ami Nasikainen huudattaa yleisöä, mutta Tendil vastaa. Kokemus ja nuoruus vastakkain. Kyllä. Joo, ei hän Asikainenkaan kokematon ole. Hän on kokenut 3 amatöörien maailmanmestaruuskisat, 1 amatööri Euroopan mestaruuskisat ja nyt jo oma rekordi ammattilaisena on varsin merkittävä ja Tendilin 180 erää minusta tuntuu jonkun verran liioittelulta, mutta mä olin paikalla, että ei tää sun hatusta keksitty, että kyllä näin ne väitti, mutta minusta vaikutti hivenen liioittelulta tai sitten hän ei ole muuta juuri treenannut kuin vastaan. Mutta okei, hän näyttää hyväkuntoiselta, on punnituksessa, mä katsoin, ei ole rasvaa kropassa ja varmaan joskus lähtee suht terävästi, mutta hän ei ole mikään tyrmäjä tyyppi. Ei, Tendilin listalta löytyy 3 tyrmäystä 20 voitetusta ottelusta ja tappioitakin miehelle on kertynyt 10 urallaan, mutta siinä mielessä täysin erilaiset lähtökohdat näillä ammattinyrkkeilyyn. Ami Nasikaisella amatööriotteluita, mikä on määrä 175 tai jotain vastaavaa ja Tendilillä puolestaan vain 20, eli tämä kertoo vähän näistä kulttuurieroista. Ranskassa lähdetään huomattavasti nopeammin ammattilaiseksi. Kyllä joo, Tendil on otellut justi muita kamppailulajeja siinä ohella, että sitä kautta hänellä varmaan on kokemusta nyrkkeilyn kustannuksella
saman verran, ehkä enempi, vaikea sanoa, mutta Asikainen on kokenut nyrkkeilijä kyllä. Ja nyt hän hyvin rauhallisesti väistelee, liikkuu, hakee paikkaa. Oikea suora vasen yläkoukku, sitähän Amini puhui, että se on hänen bravurinsa ja toivotaan, että tänään se löytää useamman kerran tielle ja tarkka on Asikainen. Hyvin tarkka, hyvä nopea, oikea suora tähän siellä. Rauhallinen, päättäväinen, keskittynyt tyyli tällä hetkellä. Näin kuuluu vieläkin ja siinä kovat iskut. Mun on vaikea uskoa, että Tendil hyvin helpolla luopuu. Kun mä katson hänen ottelulistansa, niin siellä ei kovin paljon ole tappioita ennen täyttä aikaa. Juuri tämänhetkinen keskisarjan Euroopan mestari Sebastian Sylvester puolusti titteliään 3 viikkoa sitten ja hän esitti erittäin vakuuttavan nyrkkeilyn, erittäin pelottavaa jopa näin meikäläisten projektin kannalta, mutta mä uskon, että ennen kuin Asikainen pääsee varsinaiseen otteluun, niin Sylvester ei enää ole mestari. En mä sitä epäile, että hän häviäisi, mutta hän pääsee todennäköisesti jonkun isomman liiton titteliotteluun, niin silloin hän ei voi enää olla Euroopan mestari. Ja Sebastian Sylvester hän on nimi, joka löytyy aika korkealta myös. Myös lyömään vartaloon enempi, koska siinä on aina oma merkityksensä. Siinä on 2 kautta merkitys, kun saa hyviä osumia vartaloon, niin se nopeuttaa väsymistä plus saa pudotettua suojausta. Kun kovia iskuja tulee vartaloon, niin kyynärpäät putoo vähän alemmas. Ja näin 3. erään Mickey One. Ja niin hänen sanoo, että alkuerissä lyödyt iskut vartaloon, ne antaa sitten lopussa, ne palauttaa sen hyödyn, mutta katsotaan nyt mikä on Asikaisen taktiikka, lähteekö Mäki muuttamaan mitään. Ja nyt tuli vartaloon lyönti Asikaiselta myös ja jälleen heti irti välittömästi, eli oman koskemattomuuden kautta ja nyt tietysti Asikaisen kova keskittynyt ilme ja halu voittaa, niin nyt ei voi suinpäin mennä. Ei, kyllä tässä harkintaa pitää olla. Tässä on sen tasosta nyrkkeily, ei ole pelkkä titteliottelu, niin se luo sellaiset hyvää, aivan upeita. Asikainen on vakuuttavaa tällä hetkellä. Hyvä vartalo. Silmä on ehdottoman hyvässä kunnossa. Pitkät sparrit on nyt kantaa hedelmää. Leiri Latviassa ja latvialaisnyrkkeilijöiden täällä vastavuoro. Niin nyt näkee sekä Tolppalassa että Asikaisessa näkee, miten he kantaa hedelmää. Ja Asikainen myös valtavat määrät sparria tuolla Latvian leirissä. Hän sanoi, että 100-150 erää siinä main on tullut otettua. Nyt osuu Tendililtä vasen, mutta Asikainen kontraa välittömästi Tendille oikea ja siihen paketti kasaan. Ja jälleen Asikaiselta hyvähän huudattaa paikalla olevaa yleisöä, mutta kaikesta huolimatta Tendil on ollut ehkä pikkusen jäljessä tässä ottelussa, mutta pitää huomioida myös tuo hänen kokemus. Hyvin osaa olla tuolla, kestää iskuja, osaa rikkoa kaverin tyyliä ja tulee koko ajan. Kyllä eteenpäin kävelevä tyyli on ihan selvästi ja sitten Asikainen on lyönyt monta hyvää osumaa. Tendille ei rävähdäkään, tuskin silmä räpsähtää osumissa. Hän on varmasti hyvin kestää iskuja. Mutta eteenpäin tuo raskasta Asikaisellekin, niin ei vaikea vauhdilla tuu, mutta kävelee eteenpäin ja siitä kova oikea koukku. Näiden kanssa pitää olla varovainen. Ja nyt osuu hyvin Asikaisen vartalolyönti tuonne kyynärpään alle ja toivon mukaan sillä on myös painoa. Asikaisella toimii vasen suora, mutta Tendil edelleen tulee eteenpäin ja tuossa saa kinnasta väliin, eli kyllä Tendilläkin kädet toimii ja blokit toimii. Kyllä, hän on kehässä ollut ja mä alan uskomaan kohta niihin 180 erää, että tää ottelu tuntuma tuolla kehässä on hyvin rauhallinen, vaikka häntä isketään, niin hän pystyy siinä seuraamaan tilannetta ja kaikkea. Se vaan tulee kovilla harjoitusotteluilla ja pitkällä kokemuksella. Jalat ei oo ketterät eikä nuoremia, mutta hän päättävästi kävelee eteenpäin koko ajan. Ja toisaalta tällä taktiikalla Tendil pystyy pikkusen määrittämään sitä vauhtia, millä hän haluaa otella ja millä hän jaksaa otella. Eli se etuu hänen tyylissään tällä hetkellä. Sahallista kysymyksessä on Euroopan Boxing Union liiton keskisarjan Euroopan unionin mestaruusottelu 10 erää.
panoksena upea tittelivyö ja Suomen edustajana, kuten kuva kertoo, mies Kirkkonummelta Amin Asikainen ja hänellä vastassa Christoph Tendil. Ja ottelun alku on ollut suomalaisittain äärimmäisen hyvää ja tehokasta nyrkkeilyä. Koukkuja molemmin puolin, Asikainen lyö paketin kasaan ja nyt Tendil lähtee tuohon omaan vauhtiinsa, eli kävelee eteenpäin ja pyrkii näin pitämään vauhdin sellaisena kuin hän haluaa, ja Asikainen pistää vastaan oikealla. Tendil on ottanut keskikehän jollain tavalla haltuun. Pitäisikö Ripa Aminin lähteä rikkomaan tuota tyyliä ja nostamaan vauhtia, vai onko tää hyvä? Minusta on hyvä. Asikainen nyrkkeilee nyt erinomaisen hyvin. Hän hallitsee tilanteita, ei ole pienintäkään huolta ollut missään vaiheessa. Kovat iskut, Tendilin iskut hän pystyy väistämään ja torjumaan ja omat osuu aika hyvin. Niin ei muuta voi viisaasta nyrkkeilystä oikein odottaa. Okei, jos on tyrmäys tullakseen, se tulee kyllä tällaisellakin nyrkkeilyllä. Ja kyllä Tendil jo täytyy tietää, ottaa huomioon Asikaisen iskut, että sieltä tulee sen verran kovia iskuja. Että tämä otteluhan on näistä virallisista mestaruusotteluista niin vuoden 1965 jälkeen ensimmäinen Suomessa otteltava. Eli Pekka Kokkonen nyrkkeili Euroopan mestaruudesta, vai oliko vuonna 67? No mä en ole ihan varma, mutta joka tapauksessa jo aika on vierähtänyt. Aika on vierähtänyt ja suomalaisia ei muutenkaan näissä Euroopan mestaruusotteluissa viime aikoina hirveästi ole ollut. Edesmennyt Tarmo Uusivirta oli yksi, joka oli lähellä, mutta Tare ei titteliä itselleen voittanut. Hei, kyllä näin on, että se Askintallin kulta-aikaan painottu nämä suomalaisten menestykset, ja suomalaisethan ei ole ollut Euroopan mestareina kuin Elis Ask, joka voitti mestaruuden 17.8.51. Ja seuraava mestari oli Risto Luukkonen, Kärpässarjan Euroopan mestari, ja Olli Mäki oli seuraava. Ja Olli on täällä paikan päällä katsomassa näitä kilpailuja. Olli poikahan on Asikaisen ja Tolppalan valmentaja ja vetää tavallaan tätä koko nyrkkeilytouhua tässä. Ainakin yksi niistä tärkeistä vetäjistä. Kyllä, P3 Boxing toimii matchmakerina näissä otteluissa ja tietysti valmentaa suomalaisottelijat. Veldan Promotion järjestää sitten nämä ottelutapahtumat ja taustaneuvonantajana on myös Jokereista ja kaikesta muustakin tuttu mies Jallis Harkimo, joten hyvissä käsissä tämä projekti on. Ja alun perin hän nimi oli, että vain mestaruus kelpaa. Ja tämä toinen ilta on nimeltään Jahti jatkuu, ja tähän malliin kun se jatkuu, niin Asikainen on tekemässä aimoharppauksen Euroopan listalla. Sillä tämän ottelun voittaja nousee Euroopan mestaruusottelun kannalta hyvin korkealle, eli 6. Nyt kysymyksessä on Euroopan unionin mestaruus 10 erää. Amin Asikainen, Suomi ja Kirkkonummi on ollut vedossa, mutta ei mikään eilisen Teere-poika ole tämä Tendil, ja tarkkana saa Asikainen olla loppuun asti. Joo, ja näistä taustavoimista vielä, niin näitä kilpailupaikkajärjestelyjä ja moottorina myös takana on ollut ja innoittajana niin Hannu Huuhtanen Helsingin boxing-tallin, missä nämä järjestäjät on nyt kuntonyrkkeilyä harrastamassa. Amin Asikainen, sen sijoitus EPU-listalla 11 ja Tendil on EU-listalla 11. Tendil on ottanut pikkusen takapakkia EPU-liiton listalla. Se johtuu siitä, että hän pääsi kokeilemaan tuota EM-ottelua ja siinä tuli Sylvesteriltä tappio ja sen jälkeen Tendil on kyllä palannut voittojen tielle, mutta ei ole päässyt ottamaan noita suuria otteluita. 3 kertaa hän on ollut aivan maailmanluokan miesten kanssa kehässä. Ja nyt tietysti mielii jälleen sinne huipulle ja haluaa keinolla millä hyvänsä tuon EPU-liiton listan 6. paikan ja sitä kautta mahdollisuuden päästä EM-otteluun. Ja 37 vuotta Ripa ikää, niin se alkaa kuitenkin olla sellaista, että hirveän montaa vuotta huippuvuotta ei ole jäljellä. Kyllä näin on, kyllä se jättää, ja varsinkin näissä sarjoissakin vielä, niin se on aika kovaa touhua ja kuluttavaa touhua. No nyt näyttää kyllä päättäväisyytensä, että ei hän helpolla, mutta hänen iskutekniikkansa ei ole sitä luokkaa kuin Asikaisella. Ja kyllähän tässä nyt näyttää siltä, että siinä on sellainen kirkkonummelainen kivi vastassa, että tämän läpi niin Tendilin on hyvin vaikea päästä Euroopan mestaruusotteluun ainakaan tätä kautta. Ja Asikaisellahan se on ei ole niin hirveän iso nousu enää, kun hän on Euroopan listalla jo 11, niin siitä 5 pykälää
lähemmäksi, niin hän on 6. tämän ottelun jälkeen, uskon näin. Ja Toivon. Niin, mä uskon myös. Ja kyllä. Ja silloin hän on hyvin lähellä valmis haastamaan jo Euroopan mestaruuden. Mutta ei kannata liikaa. Tämä projekti vai mestaruuskelpaa, tämähän on melko rivakkaa tahtia edennyt. Nyt ollaan toisessa kilpailutilaisuudessa ja nyt on jo Euroopan unionin mestaruusottelu. Kyllä, loistava tahti, mutta hyvin on ottelijat vastanneet tähän haasteeseen. Ottelun 5. erä, reilu minuutti jäljellä. Christoph Tendil tulee edelleen, ei pahemmin liiku päkiöillä pompi, vaan niin sanotusti kävelee eteenpäin, pitää itsensä pakassa. Amin Asikainen liikkuu alta pois ja keskittyy vastalyönteihin ja Aminillehan sopii hyvin tämäkin taktiikka. Hän pääsee tälläämään tasaisesti oikean käden suoraan ja sieltä väistöjen kautta koukut ja myös lyönnit tuonne vartaloon. Ei Asikaisella ole hätää, mutta tarkkana saa olla. Tendil on minusta tässä erässä niin painanut enemmän päälle, vähän on jyrännyt eteenpäin niin kuin päättäväiset. Ottelu on ohi. Asikaisen oikea koukku vastaan. Se on siinä. Christoph Tendil. Ja siinä Asikaisen vaimo ja toivon mukaan nyt pannaan kuva tuonne kehään. Tendil on aikamoisissa vaikeuksissa. Kerrotaan se kuvan ulkopuolelta. Hän on totaalisesti out. Se on Tennen out ja erittäin pahan näköinen tyrmäys. Christoph Tendilin viimeinen ottelu. Hänen uransa päättyy tähän. Mies on laitettu tajuttoman kylkiasetoon ja siellä on lääkärit paikalla. Kerta kaikkiaan järisyttävä pommi. Ja Christoph Tendil on selällään. Herra Jumala, siellä se on. Suomalainen voittaa Euroopan unionin mestaruuden. Hän on Amin Asikainen, Suomi ja Kirkkonummi. Ja Aminhan on valittu Kirkkonummen PR-henkilöksi myös. Aika hyvä valinta, Ripa. Kyllä, hieno valinta. Ja nyt tulee uudelleen tämä hidastus. Tendil lähti rohkeasti tuohon Tendil iskojen lähti vaihtoon. haastamaan ja siihen ei taas kyvyt riittänytkään. Ja täältä oikealla pang! Kaikella voimalla vastaan. Kyllä, tää on suuri hetki Asikaiselle kyllä ja mä uskon, että tää ei ole ollenkaan viimeinen juhla Asikaisella. Totta kai oli miellyttävämpi, jos Tendil nousisi nyt äkkiä ylös ja Totta kai. ei, Miki vaan on hyvin rauhallisen näköinen ja toteaa, että kaikki on kunnossa. Hän on nähnyt tyrmäyksiä uransa aikana. Hän on ollut jo yli 20 vuotta näissä hommissa ja siihen on mahtunut kaiken näköisiä, varsinkin Brittein saarilla, niin siellä on kovaa touhua. Ja kyllä tuossa kuvassa kun katsoo tuonne kääköisiä alareunaan, niin Tendil juttelee siinä, eli otetaan pikkusen happea. Ihan rauhassa, ei ole pareja tuotu kehään ja totta kai urheilun ehdoilla toivotaan, että mies palautuu tuosta mahdollisimman nopeasti ja homma jatkuu, mutta se on varmaa, että huomenna jokunen päänsärkylääke on paikallaan ja valot sammuu kyllä ihan täysin. Kyllä tää on sitä nyrkkeilyn dramatiikkaa. Sä lähdet eteenpäin kovasti hyökkäämään, päättäväisesti pyrit voittoon ja vastaisku ja näin käy. Ei Tendil mun mielestä huono nyrkkeilijä ole mitenkään, mutta teki virheen ja pahan virheen tällä kertaa. 2 vastapalloa. Kyllä kova yritys oli eteenpäin. Ja nyt aplodit annetaan mekin Ripa täältä. Christoph Tendil nousee ylös. Hän taisteli miehen lailla. Ei voinut paremmalleen tänä iltana mitään. Amin Asikainen on voittaja, oli parempi. Kerta kaikkiaan upea päätös upealle illalle. Kyllä nyt täytyy sanoa, että oli. No, täytyy olla hyvin varovainen aina näissä että kuitenkin täällä on ne 2 ihmistä, hyvää urheilijaa vastakkain. Ja tää joskus tuntuu, että on vähän liian raakaa, mutta kyllähän se kiva on, kun tää on, tai tuntuu hyvältä, kun on suomalainen. Ja näin upeata ottelua, näin hienoa taktiikkaa, mitä Asikainen käytti nyt, niin se oli hienoa. Rauhassa odottaa, kun aika tulee, niin silloin se pamahtaa. Ja jos sä käytät oikeata taktiikkaa, oot hyvässä kunnossa, hyvä taito on riittävä, niin näin siinä käy. Ja niin kuin Asikainen ei missään vaiheessa lähtenyt yrittämään tyrmäystä, vaan se tuli. Se paikka tuli ja silloin lävähti. Otteluvoittaja tyrmäyksessä 5. erässä ajassa 2.31. The winner by knockout in brief round time 2:31. Amin Asikainen!
No nyt sais vaikka Gröninekka tulla vetämään uudestaan sen saman. Maamme laulu toistamiseen. Niin. Tai porilaisten marssi. Ja nyt Risto, hieno hetki. Siellä laitetaan tittelipyö Ami Nasikaisen uumalle ja tämä on merkki siitä, että tämä Kirkkonummella PR-henkilöksi valittu Ami Nasikainen on Euroopan unionin mestari. Kyllä, ja seuraavalla Euroopan listalla todennäköisesti siellä 6. Ja valmis haastamaan Euroopan mestarina. Tämänhetkinen Euroopan mestari Sebastian Sylvester on vielä huomattavasti kovempaa tasoa kuin Tendil, mutta Tendil nyrkkeili täyden ajan Sebastian Sylvesterin kanssa. Eli tämäkin kertoo niinku tavallaan Asikaisen mahdollisuuksista Euroopan mestaruutta kohti. Ja päättäväinen on Ami Nasikainen ollut harjoittelussaan. Päättäväinen hän oli tänä iltana ja pitkä harjoitusrupeama on takana ja palkintona Euroopan unionin mestaruus. Tässä hänen elämänkumppaninsa ja varmasti herkkä hetki ja ikimuistoinen hetki myös hänelle. Kyllä, joo, ja Pekka juhlii, valmentaja ja manageri juhlii kehästä Aminin rinnalla. Ja siellä yleisö elää mukana. Tää on hieno tunne, hieno nähdä, että suomalainen yleisö paikan päällä tulee katsoa nyrkkeilyä näinkin runsaan joukkoon ja elää mukana. Ja tällaisena iltana vielä, milloin on aurinko paistaa täydeltä laidalta, Lätkän MM-kisat alkoivat ja kaikki. Tää on hienoa. Ja vielä näin rumat selostajat, niin näin paljon naisia paikalla. Tää on hienoa ripaa. Kerta kaikkiaan upea ottelu, upea palkinto, upea päätös tälle hienolle illalle. Ami Nasikainen, Suomi ja Kirkkonummi, Euroopan unionin mestari keskisarjassa. Ja ei muuta kuin haastatteluun. Sassa haastattelee Asikaisen ja kovemmat koitokset odottavat uusiin seikkailuihin. Keskisarjan Euroopan unionin mestari, ensimmäinen Euroopan unionin mestari, suomalainen ammattinyrkkeilystä, Ami Nasikainen. Ja tässä kuten kuva kertoo, Christoph Tendil, miehen lisänimi, hän oli totaalisesti Tennan out. Siinä ei kehätuomarilla ollut mitään mahdollisuuksia. Pam, oikea koukku. Ja mies aivan ulkona. Oma tahto ja tahti Asikaisella niin toi voiton tällä kertaa. Siinä iskettiin ristiin kovaa ja